Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paska, kissa. Ei kannattaa tulla luuttaa. Tänäkin sai, rahaa. Nyt säästän rahaa.
Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa. Fiksumpaa, fiksut päivät on fiksumpaa, fiksut päivät on paskaa. Ahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän rahaa, nyt säästän paskaa. Ahaa, nyt säästän kauhean paljon kaikkea paskaa. Kissa, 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 paskaa, kissa. Ei kannattaa tulla lallaluuttaa. Tänäkin saa, rahaa, nyt säästän rahaa.